Viides lippu. Anna meidän ajatella lippu. Anna meidän ajatella. Kuinka yksinkertaista, mutta kuinka vaikeaa. Ajatella itse, ilmaista minua, miettiä omia asioitani, maailman asioita. Se kuullaan, se vaikuttaa. Ajattelun vapaus on demokratian perusta. Nuorten ajatukset lipputärkeistä asioista ovat suuria, pieniä, henkilökohtaisia ja universaaleja. Porissa lasten omia ajatuksia pidetään arvokkaina. Lasten, arjen kuninkaallisten, heittäytyminen leikkiin nostattaa lippuun niin pöksyt kuin kruunun. Lippusarjassa liehuu kaupungin historia, nykyhetki ja tulevaisuus. Juhlaliput nousevat vuosittain lapsen oikeuksien viikon kunniaksi Porin raatihuoneen lippusalkoihin. Liput on suunniteltu lasten kulttuurikeskus Kruunupäässä lasten ja nuorten luonnosten pohjalta. Lippujen suunnittelu. Kuvataiteilijat. Kirsi Jaakkola. Sanna Pajunen. Annukka Puuska. Päivi Setälä. Veijo Setälä. Ja Meri-Lii Simonen. Lasten kulttuurikeskus Kruunupää. 2024. Porin kaupunki.